ei ole taas tottunut siihen, ketään tällaista. Se on kyllä hyvä. Jos mä härnään sitä pikkusen ja... No mä, joo. Härnään, niin mä tulen täältä. Jos ne yrittää lähteä, niin mulla on empikranaatit, jos mä oon sillä. No, tää meni hienosti. Okei, tossa. No, mä ehdin kuolla. Ei oo ees kiinni. Kuumottele tolleen. Tos. Located tango. Se tulee aika... Se juoksee äijä, kaasussa äijä. Missä? Kauempana menee äijä kaks. UAV, jumia, mikä selkeä. They got me in front of the crane. Back downy. You've got gas moving in. I ain't dead yet. Yks tappo. Se toinen on siis edessä. Tosta. Over here. Mä oon downy, se on edes mitään. No niin. Mä sain sen crap. Tosta kaveri. Kaks kaveri. Pitkisko molemmat? Downy taivalta. Ei tullu edes. Rage. Mikä se on? Missä käy sinne? Downy tuolla. Hyvä. Pysykö mun puskee? Hyppäs. Yks taas kuolla tänne, eiks niin? Target location. Saadaan toi tuolta alhaalta. Ja miten vaan päin. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Oranssista pelaa edelleen. Okei, se kuoli alhaalla. Jop. 36 metriä, se on 2 äijää. Jop. Tos menee yksi aukeella. Toinen tos. Toss in a frag. Allied UAV overhead. Menee tuolla. Over here. Target appears hostile. Vittu. You got gas inbound. Leittaan. Cluster adjusted. Ihan just kudit. Mä kräkkäilin nyt useampaa kertaa tässä. Mä otan tähän suuntaan. Kierrän. Joo, hyvä. Tos. Hyvä. Haitti. Otas sinne loadikse. Mennään sinne taloon. Osti loadiksen siitä johonkin eteenpäin. Joo. Mä hoitan tätä etumäinen. Takkin on siellä talon takana. Tuli talo. Downi. Hyvä. Käy kimppuja tapassa. Hyvä hätää. Enemy dropping into the AO. Vihu tuli. Tuolla. Ai contact! Sä kuoli. I got you, buddy! Thank you. Joo, jos vaikka tuli. No niin, sinäkin. Mä ikinä anna anteeksi. Enemy UAV active! Tässä on kaveri! You're losing ground! Move it! Back him! Mä menen vähän siihen suuntaan. Kakkos. Tossa kaveri. Ei vittu. Oi vittu. Finish it.
ne varmaan repää toisiaan. UAV is out of fuel. Turning for resupply. Siellä rinteessä. Rinteessä on ruuhkaa. Rinteessä on ruuhkaa. Asi, kaveri kanssa. Ehmä herma. Katsotaan, että ei. Se on down. Se ammuttiin siitä. Tulee kohti. Yes. Sen kaveri ampui sieltä pinteestä vasemmalle. Yes, it's moving. Kävi kertaa kaikki, niin se on kova. Hyvä. Ei päälle. Yksi ykkönen. Noni, toivottavasti meidän voitamista. Se oli siinä jossain missä. Vähän eteenpäin siitä. Vähän eteenpäin siitä missä ampui sitä. Okei. Okay. Vanha kaveri. Nade. Hyvä. Ja otetaan läpi just noin. Hyvä. You can fucking do it. Kyllä. Hyvä makee.